Tervetuloa tänne Raippaluodon ampumaradalle. Tänä päivänä me testaamme, tai tänä iltana me testaamme nyt 7,62 kaliberin patruunaa. Ja meillä on täällä patruunana Tarvas 7,62 53R. Ja tämä onkin nyt ainut saatavilla oleva patruuna tähän kaliberiin. Verrokkina meillä on Sellier Pellotin 7,62 54R patruuna, joka on sitten myös saatavilla, samoin kuin myös Norman 762x54R patruuna markkinoilta. No, aluksi mikä ero nyt sitten näillä kahdella kaliberilla on? Otetaan ihan sellainen lyhyt oppimäärä, ei mennä hienosäätöihin, vain se lyhyt oppimäärä asiasta. 7,62 54R on oikeastaan sotilaskaliberi, joka oli Mosin Nagantissa alkujaan. Suomeen Mosin Nagantit tuli samanlaisina kuin mitä ne oli silloisessa Neuvostoliitossa, mutta Suomessa piiputettiin uudelleen ja tehtiin puut uudelleen. Niitä tehtiin vuosien saatossa monella eri tavalla ja asekanta onkin aika kirjava sekä piippujen että pesitysten kannalta. Mutta jos me menemme siihen, mikä on tämän päivän ero, joka on viety CIP-standardiin, niin siihen eroon me puutumme nyt. Jos me katsotaan tätä 54R ja 53R patruunana, niin ensimmäinen asia, mikä normaalisti maallikolle tulee mieleen, että tämä on 54 on millimetrin pitempi. Itse asiassa se ei ole. Ero on ainoastaan 0,2 mm, eli maksimihylsyn mitta 54R on 53,7, kun se 53R maksimissaan on 53,5. Ja tästä lyhennyspituus on 0,3 milliä lyhyempi, 0,2 milliä lyhyempi. Eli hylsyn pituus sinällään ei aiheuta mitään ongelmia. Molemmat menee pituudensa puolesta molempiin kalibereihin. Seuraava suurempi ero on se, että 54R tästä kaulan juuresta on 0,25 mm pidempi kuin 53R, joka tekee sen, että 53Rn olkapää on hieman jyrkempi kuin 54R. Jos pysytään karkealla tasolla, siinä oikeastaan on niin kuin hylsyn puolella, mikä on erona tässä patruunassa. Ja tässä keskustelin jonkun asesepän kanssa, joka sanoi, että nehän sopii samaan pesään. No, kyllähän ne samaan pesään sopii, ne hylsyt. Mutta se ei tarkoita sitä, että niitä kannattaa samassa aseessa, samoja patruunoita tai sanotaan 54R ampua 53R pesässä. Ja se suurin ero tulee nyt siinä, että 54R kuulan maksimihalkaisija on jopa 7,92, kun se 53R on 7,85. Jos me katsotaan piipun mitoitusta, 7,6254R pikkukaliberi rihlan harjasta rihlan harjaan on 7,62, kun se 53R on minimissään 7,59. Tässä isokaliberi, eli rihlan pohjasta tai piipun pohjasta isokaliberista maksimissaan piippu on 7,92, kun se 53R on 7,82, eli se on 0,1 milliä isompi pahimmillaan se kuula. Ja tämä tekee sen, että sitä ei todellakaan voi suositella ammuttavan 53R:n pesässä, ellet tiedä mikä piipun isokaliberi on. Jos tiedät mikä se on, silloin se ehkä käy. Jollet, silloin me noudatamme 7,6253R:n piipun isokaliberia, eli 7,82. Ja sen takia tätä ei voi ampua siinä aseessa. No tämän vuoksi meillä on täällä kaksi asetta. Tässä meillä on ase, joka on pesitetty 7,62x54R ja piippu on 0,311 kaliberi, eli 7,92 isokaliberilla. Toinen ase, mikä meillä on täällä, on todella nätti. 7,62x53R, jolla mä ammun myös sitten nämä 53R-patruunat. Ja nyt meidän testissä on tarkoituksena, että aloitamme tällä lyijykärkisellä Sellier Pellotilla, joka on nyt oikeastaan ainut luotityyppi on lyijykärkinen tai lyijysydäminen luoti, mitä yleensä saa markkinoilta 54R. Ja ampumamatkana meillä on noin 50 metriä
ja paperimassa, märkä paperimassa, johon me ammumme ensimmäiset patruunat. Ja lähdetään ampumaan ensiksi tällä Sellier-pellotilla ja katsotaan, miten meidän siinä käy. No niin, koska minä kärsin tässä elokuussa pienen olkapäävamman, solisluuvamman, niin ampumisen suorittaa minun puolestani henkilö, joka sen on aikaisemminkin tehnyt. Ja po. No niin, nyt me lähdetään katsomaan, mihin tämä luoti täällä päätyi. Tuoltahan se on tullut. Mikäli mä oikein näen. Näin. Ja meillä on kohtuullisen paljon täällä jälleen tätä paperimassaa. Meidän täytyy sitten punnitusta varten hieman puhdistaa, mutta noin ei sitä kovin paljon jäljellä ole. Ja nyt meitä sitten siunattiin sateella myös jälleen kerran. Ja tästä on ehkä noin puolet jäljellä. Loput on tuolla paperimassassa. Ja upotusta meillä tuli nyt sitten tähän kuulaan 37 senttimetriä. No niin, meidän osuntanopeus oli 755 metriä sekunnissa ja luoti painaa 5,4 grammaa, joka on noin 44% jäämäpaino. Ja luoti näyttää nyt sitten tällaiselta. Koska tuo patruuna nyt, tai luoti näytti nyt noinkin paljon vaurioituneelta, niin päätimme ampua nyt sitten filmivaneeriin, 18 milliseen filmivaneerin kanssa, että me saadaan varmemmaksi vakuudeksi, miltä tuollainen kylkiluuhun tapahtuva osuma vaikuttaisi. Täällähän tätä reikää nyt on, ja meillä oli, niin kuin mä sanoin, täällä oli tämä 18 millin filmivaneeri, josta se luoti on nyt sitten tuupannut läpi, ja tuo nyt vastaa suurin piirtein niin kuin ampuisi kylkiluuhun. Ja nyt me nähdään, miltä se luoti sitten näyttää tuollaisen osuman jälkeen. Se taitaa. No joo. Se on nyt sitten tämän näköinen. Menemme punnitsemaan, minkä verran se nyt painaa. Ja tässähän tämä luoti nyt sitten on. Tuo jäämäpaino oli punnituksessa sama 5,4 grammaa, mutta tuo vaippa kun on käärinyt tuota sanomalehteä tuonne sisäänsä, niin, jota me ei nyt saa sieltä pois, niin se todennäköisesti on aika paljon kevyempikin. Mutta tuon verran nyt puntari näyttää noiden mahdollisesti sisään jääneiden sanomalehtien kanssa. Ja nyt me ammumme sitten kolmannen laukauksen niin, että meillä on tuolla edelleen 50 metrin etäisyydellä paperimassaa, plus meillä on siellä naudan putkiluu, joka nyt vastaa sitten hirven etujalan luuta, jos me sellaiseen osutaan, ja me nyt jo kyllä tiedämme suurin piirtein, miten siinä käy, koska luoti ei kestä enää tuonkaan vertaa, niin, mutta varmemmaksi vakuudeksi taas me ammumme ja katsomme. Jos me nyt katsotaan täältä kaskat sotkematta mitään vielä, niin luuhun on osuttu aika hyvinkin. Ja tuolla ainakin löytyy yksi kuulanpala, että meillä jää ainakin jotain puntariin. Ja luultavasti täältä ei ole sitten varsinaisesti, niin kuin nyt nähdään, niin ei se pala tuonne ole niin kuin paperimassaa lävistämällä kulkeutunut, vaan se on pompannut ylös ja laskeutunut tänne laatikkoon. No tuolta on mennyt palasia. Se on näköjään osunut hiukan luun sivuun, ei kokonaan keskelle. Eli
Mutta ei tuolla mitään muuta oikeasti saa, ja eikä nyt ollut muuta odotuksiskaan löytää kuin tollasta. Se on hiukan tuosta luusta kääntynyt lähes 45 astetta sivuun. Niin kuin se nyt tyypillistä onkin näille sienettyville luodille, että ne vaihtaa eläimen sisällä valtavasti suuntaansa ja ovat sen takiakin hyvin vaarallisia ammuttavia. Niin kuin nyt tässäkin tapauksessa on käynyt. Tuolla on toinenkin luulanpalanen. Siinä on muuta. Eli kaikki mitä täältä on tullut, niin nyt on sitten tollaista paipanpalasia ja lyijynpalasia. Suurin piirtein tollaista nyt odotettiinkin tapahtumaan. Mutta mennään katsomaan, mitä meiltä sitten löytyy täältä puntarin kanssa. Käymme vielä tämän paperimassan metallinpaljan kanssa läpi, mitä täältä löytyy. Mutta tämän näköinen tällä kertaa. No niin, nyt me punnittiin tuo luoti, joka ammuttiin luuhun ja jäljelle jäi 4,9 grammaa. Kaikki mitä me löydettiin metallinpaljasta ja sieltä paperimassasta. Ja niin kuin nähdään, ne on pieninä siruina. Eli tappokyky luun jälkeen on aivan olematon. Ja nyt me jatketaan tätä ampumista tarvaspatruunalla ja Petteri jatkaa sitten tuolla 53R-aseella. Katsotaan miten sen kanssa menee. Ja ensimmäiseksi ammumme puhtaaseen paperimassaan. Ja käydään katsomassa. Ja nyt lähdetään katselemaan sitten minne se tuli täällä. Tuli. Tulihan nyt sieltä. Ja täältä löytyy sitten tarvaspatruunan luoti, tarvas PVAX-luoti, 10,7 grammainen. Ja nähdään, että se on nätisti sienettynyt. Jäämäpaino pitäisi olla noin 99% ainakin, jollei sitten 100. Niin, ja sitten meidän piti vielä mitata tuo upotus. Noin 90 senttimetriä. No niin, ja täällä on nyt sitten tarvasluodin paino punnittuna. Sen lähtöpaino oli 10,7 ja niin kuin nähdään, niin meillä on edelleen 10,7, eli meillä on 100% jäämäpaino ja niin se on tuossa noin takana verrokkina nyt sitten tuo lyijykuula. Eli meillä on erinomaisen nätti sievä luoti, joka ei ole hajonnut paperimassassa jo niin kuin tuo toinen tekee. Ja nyt me jatketaan sitten testiä samalla tavalla, eli mielestäni usein äskenkin täällä jo ammumme tuonne paperimassaan sijoitettuun 18 mm filmivaneeriin kautta. Katsotaan miltä tarvas näyttää siinä. Ja osumanopeus on edelleen se 764, eli noin 10 metriä enemmän kuin tuolla Sellier-pellotilla, mutta tuohon on tietenkin hyvin asekohtainen asia, minkä näköistä nopeutta me saavutetaan milläkin patruunalla. Ja nyt lähdetään katsomaan, mitä täältä löytyy. Täällä nyt on valitettavasti niitä vanhojakin reikiä vielä näkyvissä, mutta täältä niin kuin nähdään, luodinpää näkyy siitä. Ja. Edelleen 92 senttimetriä on läpäisyä, eli hyvin johdonmukaisesti toimii samalla tavalla, on siellä sitten filmivaneeria tai ei. Ja kun me saadaan luoti sieltä ja suoraan on tultu niin kuin nähdään ja jäämäpaino on edelleen 100%. Alkaa olla jo aika selkeää, että mitä eri luodeilla saadaan, kun ostatte kaupasta, niin mitä saadaan milläkin aikaiseksi. Täältä nyt näkee erittäin hyvin sitten kuinka nopeasti tarvasluoti on avautunut. Eli se on heti 2 sanomalehden jälkeen auki. Tuo reikä näkyy todella nopeasti avautuneena. Eli tämä luoti
nopeaksi luoti se avautuu, koska se on välitön hydraulinen avautuminen, se on todella nopea. Paperimassa on nyt kohtuu vähän aikaa ollut, että se on, siinä ei ole tarpeeksi, mutta niin kuin nähdään, niin takaperin se on sieltä painetta puhaltanut. Ja tässä nyt nähdään, että noin vähän paperia riittää siihen, että se avautuu. No joo, tässä on nyt sitten paperimassaan ja paperimassaan plus 18 mm filmivaneerin ammuttu tarvas. Jäämäpaino on edelleen 10,7 eli 100%. Ja niin kuin nähdään, avautuminen on samanlaista ja upotus on samanlaista. Ja nyt jatketaan sitten ampumalla 53R tarvas luuhun. No niin, nyt meillä näkyy todella hyvin, kun mä panin vähän närempää paperia sinne pitkään aikaan liossa ollutta, niin tämä nyt näyttää sitten sen, kun se paineaalto oikein korkean nestepitoisuuden kudoksessa, niin se ei pysy siellä paperimassaan sisällä, vaan se puhaltaa takaperin. Tämä on se, mitä tapahtuu tarvaksella eläimen keuhkoissa ja maksassa ja muissa sydämessä. Ja nyt meillä on täällä sitten hyvä luuosuma. Ja tuolla noin. Osuu vähän luun yläosan paksumpaan kohtaan, mutta katsotaan mitä me löydetään. Luunpalasia on siinä. Tuolla noin. Enkö minä sanonut, että tästä kohtaa me se löydetään. Ja siinä on luuhun ammuttu luoti. Ja upotusta on luuosuman jälkeen nyt sitten 60 senttiä. Joten vaikka me ammutaan se kuinka suureen luuhun, niin me saadaan se. Ja vaikka me ammutaan isoon luuhun, niin edelleen luoti on täysin suoraan tuolla paperimassassa. Täältä nyt nähdään, kuinka vähän luunpalasia tarvaksella syntyy verrattuna, kun se ampuu tuollaisella hajoavalla luodilla. Niin kuin nähdään, se on osunut tuonne pahimpaan mahdolliselle, eli tuonne luun solmukohtaan tuo kuula, jolloin sitä luumassa on ollut sitten nivelen verran. Eli tämä oli paljon pahempi osuma kuin konsanaa, mitä oli tuolla lyijykuulalla, mutta se kesti silti sen. Niin. No joo, varmemmaksi vakuudeksi ammumme uudestaan, koska me osuttiin äsken tuohon nivelen kohtaan ja sehän on hieman liian paljon paksumpaa kuin tuo putken keskiosa, mitä me tavoiteltiin molemmilla luodeilla. Ja nyt meillä on poissa tuosta nivelen alueelta, eli siinä on vähän vähemmän tuota luuta. Niin katsotaan kuinka tämän kanssa käytiin. Tuossa on yläosa ja alaosa on täällä näin. Tuolla noin. Se on ollut ihan keskellä luuta. Ja täällä nyt nähdään sitten, minkälaista haavakanavaa tarvas tekee vielä luun jälkeen. Eli ei sitä luusta juuri välitä. Haavakanava on edelleen nätisti. Ja sitähän pitää olla, koska meidän hirvet ei edelleenkään eivät ole hyytelöä, vaan niissä on myös luita, niin kuin kaikissa eläimissä, ei vain hirvissä. Ja luuosuma on enemmän kuin todennäköinen. Siksihän me tätä testiä teemme. Tuo oli edelleen vanha reikä. Sen pitäisi olla 60 sentin paikkeilla sen luodin, mutta mennään nyt takaperin. Tuollahan se. Siinähän se. Ja tää on nyt sitten samalla tavalla osunut kuin mitä se lyijyluoti osui. Ja edelleen tämä läpäisy on 60. Ja käymme punnittamassa tämänkin. No niin, meillä alkaa pimeys hiukan vaania meitä, mutta vielä tämä nyt näkyy tässä. Tuossa on tarvasluodit. Vasemmalla on se puhtaaseen paperimassaan ammuttu. Sitten on vaneerin kanssa 18 mm filmivaneeri. Ja sen jälkeen on luuosumia 2. Ensimmäinen niin, että se otti tuon luun niveleen, joka on pahin mahdollinen. Ja toinen sitten, että siinä on osunut keskelle tuota putkiluuta, niin kuin tuo lyijyluoti osuu. Ja näissä, jotka on osunut
luuhun. Niissä on toisessa jäämäpaino 91, toisessa 91,5, eli toinen paino 9,7, toinen 9,8 grammaa. Ja niin kuin nähdään, niin ne on hyvännäköisessä kunnossa. Haavakanava on reilusti, oli vielä luuosumankin jälkeen, niin kuin pitääkin luodissa olla. Eli me saamme myös hirven, jos me ammumme sitä luuosumalla. Tämä testi on nyt päätöksessä ja tämähän on sellainen testi, joka meistä jokainen voi ampua. Laitat vain sanomalehtiä likoon riittävän pitkäksi ajaksi. Suosittelen vähintään viikkoa, että se massa on riittävän märkää. Ja sitten vain samaan tapaan tekemään testiä, millä luodilla nyt hyvänsä. Ja mitä tästä nyt voidaan sitten sanoa? Mitä saat, kun ostat tällaisen lyijyluodin? Ensinnäkin tämä näyttää jo olevan luodiltaan, tai on niin kuin tiesin jo melkein etukäteenkin, että aikaisempien testien perusteella, että tämä luoti hajoaa jo aika merkittävissä määrin jo pehmeässä paperimassassa, mutta jos me lisäämme sinne luuosumaa, niin sieltähän ei jää juuri mitään jäljelle. Joten noin niin kuin metsästyksellisesti tämä on hieman kyseenalainen, mutta kyllähän tätä nyt elukan hengiltä saa tälläkin. Mutta lihatuhoa on varmasti tiedossa ja lyijymoskaa on varsin paljon lihassa. On se sitten pieni tai suuri eläin, on siellä luuosumaa tai ei ole luuosumaa. Ja ei tätä, vaikka tämä nyt tämän verran hajoaa, niin ei tätä silti voi turvalliseksi sanoa. Täällä on valmistaja kertonut aika lailla tarkasti edelleenkin, että ei tälläkään saa ampua päin toista metsästäjää. Eli tämä on erittäin vaarallinen silti, vaikka sen noin meidän testissä kohtuudella hajosikin. Tarvasluoti taas 100% jäämäpaino, kun meillä on puhdas paperimassa. Jos me lisäämme sinne kylkiluuta vastaavan 18 mm filmivaneeri, meillä on edelleen 100% jäämäpaino. Ja vaikka me ammamme raskaita luuosumia, jäämäpaino on yli 90% ja meillä on nättiä haavakanavaa vielä luuosuman jälkeen, on se sitten siinä nivelessä tai putken osuudella. Eli summa summarum, ne aseet, joissa teillä on mahdollisuus ampua 5.3R tai 5.4R, tarvas on suositeltavampi varmastikin tämän testin perusteella kuin esimerkiksi tämä patruuna. Ja toivon teille hyviä hirvijahtia ja hyvää syksyä. Kiitoksia.